No niin, morjesta vaan taas. Tänään otan taas vähän paketteja. Mä tosiaan missä sinne 35 tonnin paketit aiemmin, ihan paristakin syystä. Eli ensinnäkin emme nyt joka päivä ajoivata paketteja niin kuin rahatilanteenkin takia. Plus niin kuin, en mä halua koko ajan pakettien avauksia, mutta siis niin kuin aika usein. Mutta nyt kun ei ole tullut joka päivä uusia special packeja storyin, niin emme nyt aina voi avata. Mutta siis muutaman kerran viikossa koitan avata. Ja tänään täällä on näitä 15 koon packeja. 10 kappaletta me avataan ne. Plus vielä sitten vähän 7,5 tonnin paketteja. Mä sain viimeksi 87 pelaa, mutta mä en halua spoilata enempää kuka se olisi nähnyt sitä. Mutta mä jätän linkin siihen videoon tonne kuvaukseen tonne alas. Mut joka tapauksessa aloitetaan ensin näistä. Tänään on jo keskiviikko, mutta uutta Team of the Week ei ole tullut vielä, että mä kuvaan sen verran aikaisin. Mutta täytetään nyt tää vanha Team of the Week silti kuitenkin niille, joita se kiinnostaa, jotka ei ole nähnyt sitä. Eli se on tällainen, tää on, okei, noin on noin Once to Watch kortit. Ne on vieläkin ilmeisesti paketeissa, mä en edes tiennyt sitä. Eli Food Centralis pitäisi päästä Team of the Weekiin, tästä tosta noin. Eli siellä on muun muassa Inform Diego Costa, jonka muun muassa Jallu päkkäs, Inform Higuain ja Embolo, Chalhanoglua, on Verrattia, Podolskia, Manolasia, Hukolorisia, kaikkea. On tosi hyvä Team of the Week ainakin mun mielestä. Et jos joku vaikka Higuain tai joku Embolo olisi ihan sick, mut siis niinku, kunhan vaan yksi Inform, se olisi niin kuin ei ole niin väliä kuka se on, niin kuin mulle kelpaisi ihan kuka tahansa tällä hetkellä. Eli mä saan aika avattua näitä 5 ja sitten tosiaan näitä se 10, mikä on niin kuin maksimimäärä. Eli tästä ekana Martial, come on, mitä antaa meille? Tänään joku walkout olisi siisti. Ei tuona kaikasta mitään hyvää, tulee Clark. Tuolla on muuten toi Squad Building Challenge Garrett Patterson special-kortti. Niin sen takia muun muassa Manun, Evertonin, olisiko ollut, siinä oli kai jos semmoista West Hamiakin. Kuitenkin aika moni Premier League-joukkue niin myy tällä hetkellä vähän enemmän vielä kuin normaalisti. Et kannattaa niinku pitää silmällistä, että esim. Joku Manun halvin pelaaja. Ainakin Xboxilla oli eilen joku 1400 tai jotain sellaista. Täältä ei tule mitään hyvää Pride. 2 non-re-pelaajaa parhaana putkeen, ei ole alkanut mitenkään hyvin. Tulee 500 coins ja se menee käyttöön, mutta muuten aika roskapaketti. Pistetään toi Pride transferista ihan sen takia, että niinku siitäkin saa siis tällä hetkellä kaikki non-re-pelaajat jotenkin niinku huonot re-pelaat ei myy käytännössä niin kuin yli Quixel-hinnan, mutta kaikki non-re-pelaat myy jotain. Mä en tiedä, niin kuin se ei johdu pelkästään Squad Wing Chances, mä en oikein tiedä mistä johtuu. Nyt tulee päivän eka re-pelaaja, se on, onks tää Maikon, kyllä vain. Siis hyvä pace, joo, 93 pace, prassi laituri, mutta niin kuin muuten aika meh-kortti Venäjän liigasta, en usko, että on mitään arvoa, mutta katsotaan nyt silti, eihän tästä tiedä. Joo, ei mitään arvoa, tätä mä just tarkoitin. Kaikki huonot re-pelaat, ne ei myy käytännössä mitään. Mut tyyliin tää Usami, tääkin voi myydä hyvinkin joku 600 coinsia, niinku katsotaan vaikka Compare Price. Niinku näette, ei tässä oo ihan ilmaisena. No tossa on 600 painoa on tossa. Mut siis tästä saa niinku tyyli joku 500 coinsia ainakin. Et kannattaa myydä kaikki non-re-pelaat, mitä sä tulet saamaan paketeista. Tästä lähtee toistaiseksi viimeinen tämmönen Premium Gold Pack, come on Dimaria, mitä antaa meille non-re-pelaan? Okei, voidaan ihan suosiolla skipata tää. Squad Fitness, ST:stä CFX, sillä voi olla jotain arvoa, katsotaan ihan nopeasti. No, että Squad Fitness mä alkoin pikkuhiljaa myymään, että mä myin joku eilen joku 30 kappaletta niitä. Täällä tuolla nyt ei mitään juurikaan arvoa ollut, mutta siis myin niitä aika paljon, että pikkuhiljaa alan niitä myymään, koska niitä on niin paljon, plus mä en käytä Squad Fitnessia, että mullahan on toi fitness-tiimi sitä varten nimenomaan, mikä on tosi kätevä juttu, että ei mene niinku niihin rahoja. Niin, 5 Premium Goldbackista 4 oli paras pelaaja Nonre. Ei ole tää alkanut ihan niin kuin olisi halunnut. Et sopimuksia niitäkin voi joskus myydä, mutta niistä saa tosi vähän tällä hetkellä. Mut sit näihin isompiin Chupa Premium Goldbackkeihin. Eli eka paketti Angel Teamaria. Olisi muuten siisti päkätä itse Teamaria. Meidän kuitenkin viiden tehdä skillit. Siellä on kaikki arvokki päällä. Joku vähän vajaa 100K. No sieltä on sentään reipelää, mutta kuka se on? Se on maalivahti. Rene Adler Koh. Kyllä vain. Ei ala tääkä nyt ihan niin kuin olisi halunnut. 81. Overall on ihan fine. Morgan. Se voi myydä jotain, joo. Lesterin kapteeni ainakin viime kaudella. No, ei tää paljon myy, joku vähän päälle tonnin. On sekin siis, on se aina coinsia tottakai, mut ei nyt mitään älytöntä. Ja duplicateista löytyy Cityn kotipukua, okei. En usko, että täällä paljonkaan arvoa on, pistetään vaan noilla hinnoilla myyntiin. Ja sitten löytyy Bow. Tää on kyllä niin huono onre, tällä en tiedä onko arvoa. Mut katsotaan nyt, jos joku vaikka Argentinan liiga Squad Building Challenge. 950 on halvi, mikä on tähän mennessä nähnyt. Hetkonen! Siis tätä mä just tarkoitan, niinku ihan random pelaajat myy paljon. Niinku 950 on halvin painaa, mikä tästä löytyy. Niinku pistetään se 850, joo. Niinku jos se tolla myy ihan oikeesti, onhan se nyt ihan törkeästi noin huonosta pelaajasta. En tiedä, onko se joku Argentina League Squad Building Challenge tai joku tällainen. En oo niinku chiikailu yhtään sen enempää. Mut joo, eka paketti, ei mikään hyvä saldo. Mitä tulee toisesta? Come on, se on Rodriguez, joo. Kyllä vain, 83 rated laitapakki. Laitapakki Wolfsburgiksi. Tää ei ollut ollenkaan huono paketti. Ja Sosa tulee sitten vielä. Sosa tuskin myy paljonkaan.
Joo, alle tonnin, niin kuin taas sama esimerkki. Nämä huonot re-pelaat ei myy paljonkaan, mutta toi non-re-pelaat Argentiinan liigastakin myy yli yhtä paljon kuin Sosa. Tää Gibson myy päälle tonnin kaiketi sen Everton-jutun takia, joo. Mä katsoin Gibsonin hinnan vähän tarkemmin vielä. Plus toi vielä tää Rodriguez, joka voi myydä paljon meidän. Tää on liiga Nossista, eli Portugalin liigasta. Ja Portugalin liigapelaajat, tää on sellainen, joka ei myy paljonkaan. Saa tästäkin melkein tonnin, mutta siis niinku jotkut myy hyvinkin 6-7 tonniakin. Mä pistän tän 800 vainaulla ja pistetään vielä 6 tunniksi. Mut toi Rodriguez, sen on varmaan paljon, kun se myy. Mä päkkäsin sen ihan ekas mun FIFA 17 pakettavaksi jo aiemminkin. Oh, nice, tämähän myy. Tää myy kuitenkin useamman tonnia, 7 tonnia, 8 tonnia, jotain siltä väliltä varmaan. Mullahan on Bundesliga-tiimikin, jossa on LP:nä Baba, mutta Baba on ollut tosi hyvä, niin tuskin tuun korvaamaan sitä. 2 pakettia mennyt, 8 pakettia jäljellä. Harry Kane, Hurricane Harry, avataan vaikka nenällä tästä näin. Boom, mitä sieltä tulee, se nähdään aivan kohta. Come on, EA! Nonre, voi. Tää oli huono paketti, ellei tää duplicateissa ole mitään. No täällä on Martins ja Hanni. Mä otan nekin silti pistän transferistarmina, niistä ei koskaan tiedä, mitä näistä saa, mutta niin kun ei ollut todellakaan hyvä paketti missään tapauksessa. No niin, James Rodriguez, mitä tulee? Come on, pistetään toi linssi piiloon ja tchadam! Ja siellä on Nonre. Miten voi olla 2 kertaa putkeen 15 comebackista Nonre parhaana? Mä en ymmärrä. Mä en oikeesti vaan ymmärrä. Matri tulee. Tulee Bobo, tulee Jokitsia. Ei ois yhtään Portugalin liiga hopeeta. Come on, teidän jälkeen on vielä puolet paketista jäljellä. Marco Reus, jos Reusinkin päkkäisi, ois kyllä. Ois kyllä aiheita juhlaan. Sieltä tulee Cammy, se on... Kuka tää on? Tää on Cheek, okei. Okay. Oliks tää mukaan viimeksi? Onks toi Marokko toi maa? Tämähän oli hollantilainen ennen. Mä oon käytännössä 100%... Joo, eiks tää niinku suomeksi on Marokko, niinku Morokko tossa. Joka tapauksessa, tää oli hollantilainen viime vuonna. Mä oon käytännössä ihan 100% varma. Tässä tuli Totski ja mä päkkäsinkin sen, kai. High low. Joo, kyllä mä sen päkkäsin. Itseasiassa FIFA 15 ja 16 molemmista päkkäsin sen Totsin. Tää ei mikään huono kortti kaiketi ole, täällä on niinku, täällä on hyvä shooting ja näin poispäin, mut niinku ei täällä mitään hintaa ole. Cocielo, onks tän on pakko olla nuori, jo 95, mä ajattelinkin näyttää vielä ihan pikkupojalta. Toki mikään maan puhumaan, mut siis niinku, eihän tää miltään vanhalta ainakaan näytä. Eikä se mikään huono asia, emme sitä siis silleen tarkoittanut. Tää on kyllä nopea laitapakki, et täällä näkisi, että olisi jopa ehkä aavistuksen hintaa, Venäjän liigan paras RP ehkä. Mut ei oo hintaa sitten yhtään. Ja onks täällä duplicates vielä mitään? Tuskinpa on. CFstä kai miksi voi myydä jotain Porto vieraspuku? Ei. Taas toi Usami sekä Tesillo. Pistetään transferistille molemmat, fine. Ja sit tää voidaan... Sosa voidaan quickselata. Come on, Eden Hazard. Nyt ollaan avattu 5 packia plus enemmän noita 7,5 tonni vielä. Ei oo tullut mitään. Sieltä tulee Cammy. Se on huomata, loistavaa. Huomata. En tiedä paljonko on hintaa, mutta ei huono. Oi, nyt on reitingiä. 84, 83 ja 81. Huomata ei ole kuitenkaan, ei ole paha pelaaja, en tiedä hinnasta. Voisi myydä enemmänkin, en niin kuin sitä kiellä, mutta 7 tonnia kelpaa mulle. Perin on tosi hyvä maali, että FIFAssa on ollut yleisesti. Tää voisi olla mun Calcio tai Serie A maali, miten se haluakaan sanoa. Ihan hyvä maali, että plus tää ei myy mitään, niin sinänsäkin. Niinku 90 reflexes, 85 handling, näyttää kyllä tuhosalta. Ja mites tää vierinja? Tuskin mitään. Joo, ei oo mitään arvoa. Ja sit tuli myöskin kamerunilainen hyökkäjä, mut en usko, että tuolla on mitään arvoa kuitenkaan. Sanchez vielä duplicateina. Tää on kyllä aikamoinen beast. 90 paceilla plus korkealla fysikalilla. Saa tästä jotain coinsia ja pistetään noin 2 transferistille. Et joo, se oli paras päkki tähän mennessä. Se ja Rodriguez, ne on ollut ihan hyviä. Mut muuten ei mitään ihan hirveetä tullu, ihan hirveen hyviä tullu kuitenkaan. Täältä tulee Cammy, Oscar, oisko se? Oscar, yes, come on, tää myy aika paljon. Yes, come on. Oscar, vaikka se on vaan silleen 83 reitti, Raul Albiol tulee myöskin. Niin kyllä mulle kelpaa joka päivä. Mitä? Mä luulin ihan valehtelematta, okei? Okay? Että Oscar on joku 20 tonnia. Se on alle 4 tonnia. Niin Oscar on prassi Chelseasta, okei, ei toi nyt niin hyvä ollutkaan. Shadow tulee, joo, se on hyvä, varmaan jotain tonnin pinta. Espanjan kotipuku ja Iturpee vielä.
Oscar siis ei huono pelaaja päkätä, mutta mä odotin kyllä, että se myisi paljon enemmän totta puhuen niin kuin valehtelematta. Odotin jotain 20 tonnia niin kuin kuitenkin Premier League ja silleen niin kuin jos Coutinho Oscar olisi joku 50 tonnia, ei Oscar nyt niin paljon huonompi, että se voisi jotenkin hyvin olla 20 tonnin pelaaja, mutta ei alle 5 tonnin pelaaja niin kuin ihan oikeesti. Tästä vaan lisää pakettia vielä 3 saadaan, tai siis tämän jälkeen enää 2. Joku hyvä, me on saatu nyt ihan hyviä pelaajia. Tää on Alessandrinico, joo, nyt ei ollut mikään hyvä päkki. Alessandrini on siis hyvä statseiltaan. Hyvä pace, hyvä shooting, mutta toi niin kun arvoltaan ei mitään. Juventuksen kolmas puku, itse asiassa ei ole paha, ei ole ollenkaan paha. Mä en ole palannut tää Turkin liigapuvulla vielä yhtään. Mä laitan silti sen tohon, toi Juventuksen puvun meinaan. Toi on ihan siisti puku ainakin mun mielestä. Mitä mieltä te ootte? Nyt mun puvut on taas aika hienot, ainakin niin kuin itse tykkään noista. Nää kaksi vaan transferista ja minä on noin non-revat. Niin kuin, mä en voi painaa tästä tarpeeksi. Myykää ne. Älkää quicksellatko. Myykää. Se on elintärkeää. Jos on ollut tämmöisen paljon coinsseja, ne kannattaa aina myydä. Ja vielä kaksi pakettia. Kaksi pakettia auki. Tää avataan. Avataan perustot suorassa tyyliin. Eli come on, ohjaa silmien eteen. Te tiedätte jo. Se ei ole vielä avautunut. Nyt se on varmaan pikkuhiljaa alkaa paljastua se inform siitä teille jo. Ei kun sieltä tulee walkoutti jo. Se tulee sieltä, kävelee ulos pikkuhiljaa. Te tiedätte se jo, te niinku juhlitte mun puolesta, hyvä, sieltä tulee kohta iso reaktio. Ja mä näen aivan kohta, se on Team of the Season. Tadaa! Näkyy vielä tyhjää, Chieler. Ei ihan Team of the Season suorisia kuitenkaan. Mitä on duplicateissa? Pochetti ainoana pelaajana. Toi Chieler on kuitenkin Premier League-maalivahti ja saksalainen. Ei niinku huono mitenkään hybrideihin. Tosta hinnasta en usko, että myy paljon, ehkä pari tonnia. Vähän alle. Tonni 500 ehkä. Ei ehkä sitäkään. Ja Salomon Kalu ei ole myöskään huono pelaaja, mutta ei mikään kauhean hyväkään. Pistetään vaan klubiin. Ja sitten viimeinen paketti. Kyynärpääpaketti nyt. Ei. Jos tästä tulee walkout-packin, niin kyynärpääpaketti pilaa sen. Joku mitä mä en niinku skippaa. Tehän ei reaktiopäki, koska tästä tulee jotain hyvää, niin mä en sitten reagoi siihen mitään, vaikka niinku tästä tulisikin jotain hyvää. Siitä niin, avautumaan vaan. Ei niinku, mua ei kiinnosta mitä sieltä tulee. Okei. Okay. No ei tohon tarvikka reagoida. Suso. Loistava viimeinen pakka. Loistava EA. Come on. Sä teit sen taas. Suso. Kaikki röypelät on hopeita. Leiva ja Four. Eli ei mitään hyviäkään edes. Et joo, tähän niinku nyt on paketit avattu. Ja niinku en mä sinänsä pettynyt oo taaskaan. Toi voi kuulostaa hassulta meinaan. Mä kuitenkin avasin kohtuullisesti paketteja. Eikä mitään sellaista hirveen. Niin kuin ihan pelin parasta pelaaja tai mitään, mutta kuitenkin muutama semmonen, joka myy muutaman tonnin, mä saan siitä ihan hyvin cashia taas mun tohon Serie A-tiimiin, jonka mä tuun tekemään ensi Road to Division 1 -jaksossa, by the way, nää myi. Cityn kotipukua, täällä on niinku paljon pelaajia, saimme kymmenien tonnien edestä kuitenkin kamaa, niinku tää Rodriguez, sitten oli se Mata, oli Oscar, jonka mä kyllä luulin myyvän paljon enemmän, mutta ei tällä kertaa. Sopimuksia paljon, kaikkia pelaajia paljon, mistä saa coinsseja, ainakin joistain. Itse asiassa melkein kaikki myy kyllä tässä vaiheessa, että niinku tää Calcioa-tiimi, tää on tällä hetkellä tyhjä. Tää tulee olemaan ensi Road to Division 1 -jaksossa täynnä. Et jos ette halua missata sitä, tilaa kanava. Kannattaa oikeesti, lisäpakettavaksiakin on tulossa. Ja jos se pidit tästä pakettavaksi, ylipäätänsä haluat lisäpakettavaksi jatkossa, niin tykkää tässä videossa, pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Mun somet ja tytöt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Kymppisikö myöskin ne, jos vaan kiinnostaa, mutta ei siinä, mutta siis video on se on moro.